Hei! Varoituksen sana teille kaikille ihanille katsojille. Tässä videossa tullaan sanomaan N-sanaa. Ja ei, se ei meinaa sanaa Niilo. Terve. Se meinaa ne! Uskaltaako tästä parkouria? Vittu tosi mikki vittu. Oliko siellä jotain? Kuulu jotain? Vittu! Vittu! Mä tiedän huudaksa vai mitä vittu? Vittu! Mun tässä löytää ovi vittu. Ovi, täällä se on. Ei tossa on fire exit, mä menen siitä. Ei vittu mikä! Mikä? Roll is emotive. Sai käymä. Tykki oikein, tykki Kivi! Mitä tää tapahtuu? Mä kuolin! Tuleeko sieltä? Mikä homma? Mitä siellä? Tuleeko? En mä tiedä. Oh! Mikä? Mitä siellä oli? Tää ei muuten riitä, meidän pitää mennä takas. Jep. Ai! Mitä vittua? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Leevi, ottaa viinapullo. Eikö onks? Viina. Viinapullo. Ai. Mitä tapahtuu? Mitä? Mikä vittu toi oli? Mikä toi oli? Siellä olisi kaksi vihollinen edessä päästämättä pois. Nio! Terve! Okei, joo, pääsee fire exitille. Älä tule! Vittu mä en näe mitään. Vittu äitis näköinen. Vittu. Vittu sanat. Mä en ollut just koneaa, kuuntelin vaan sun huuta. Ei saatana. Vittu temporaatti! Joel! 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 Pitäisikö hyppiä taas Leivi vähän tossa sivillä? Toinen silta. Onko? Giantin murto. Oi vittu! Oh. Ei! Guys! Nyt! Ovi! Äkkiä! Menkää! Se oli vitu hyvä! Ai vittu! Mikä? Mitä tää koira tekee? Älä nyt minulle! Vittu! Se avaimi ainakin. Mikä vittu toi? Just siellä huoneessa suoraan. Ei! Just siinä. Vitun piski, saatana. Mettarikoptia. Neekeri! Ei umpikuja. Laskeutuu. Hei, onks sinä joku vitu doggo tossa vai näks mut jotenkin väärin? Älkää menkö, älkää menkö. Joo, se on doggo. Olet hiljaa. Se ei kuule. Kun se ei näe meitä.
kuulee vaan meitä. Fucking eyeball. Joo. Pitäisikö mennä häiritteen vielä? Iso! Tää on mulle pari monsua ihan by the way. Yskö on nyt hämmästä vielä. Ai vittu! Niin, eli siellä huoneessa on edelleen. Ai pillu! Sniikataan tästä. Oi vittu! Onks tää vielä? Siellä te tulitte Dave ja Niko, niin siellä on vihollinen. Se on siellä äskeisessä huoneessa. Se on teidän. Otto tosissa. Sieltä tulee vihollinen. Mä en tiedä mikä se on. Ai niin tulee vittu nääkäri! Rakennan tää on. Mä en näe sitä. Joo, niin on. Vittu saatana! Vittu mä ite säikäin! Hyi vittu! Oh no! Oh no! Ei vittu! Miksi sä mennyt sitä Fire Exitistä? Siellä on se kraakkinen, että sinne menee. Ei vittu! Ei! Pojat! Mistä te ootte? Mulla bugas tää, niin mä en pysty taas tehdä pudottaa mitään, niin sanokaa sille Krisulle, että pudottaa, tai teleporttaa mut takaa. Ota nää mun itemit vittu. Kyllä mä kuulen. Okei. Joo, sori mä en tiennyt. Vittu tuon persees kun toi bugaa. Pitäisikö laittaa toihin maski naamalle vittu? Joo, hyvä idea, aina mulle. Joo, se on komedia, niin sä oot niin vittu Varo sieltä hauska. tulee. Ai vittu pillu! Why? Halu. Mitä? Mikä vittu tämä? Mikä? Älä! Pyrkele! Vittu jumpscare vittu kun tuu sisään. Oli kysy vaan, haluut sä suolaa kurkkuihin vittu? Älä voi ottaa vittu. Pillu! Jäikö sä henkiin? Jäit, hyvä. Onks siellä mitään? Ei! Täällä on joku muu! Tässä on ollut ovi vittu tähän nää. Takana, ampu jo! Ampu! Mistä se ampuu? Sieltä koulu! Ei mitään! Pillu! Pillu saatana vagina homo vittu! Pillu vagina! Vihollinen. Menee tosta oikealla puolella vittu. Gene. Mä raiskaas vielä joku päivä. No täällähän se sitten vittu lymyää saatana. No niin, sieltä! Joo, ei mennä enää, ei mennä. Lähetään pois. Mä jännitin niin kovaa, että mun kives jäi reisien väliin. Ai vittu! Mua vaate alkaa. Hei täällä on Perfume Ball. Oi mitä? Oi vittu. Oi vittu. Ootko sä täälläkään? Blobi. Ei! Chesteri! Tänne äkkiä. Se sanoi mulle, ei täällä oo saatana lasta eikä paskaa täällä. Sano! Energisportti haloo. Ei niin muuten puhuta! Ei se tulee! Ei mennyt vittu!
Pelle, vittu! Mistä täältä pääsee pois? Tomi, huuda meille! Huuda Tomi meille! Ai tänne vittu! Missä? Vittu! Mä oon juu! Tänne päin! Oi oli! Äkkiä pihalle saatana kaikki nyt! Vittu! Noniin! Ei vittu. Perkele! Negri! Meillä on pakko mennä vielä yksi huumi, meillä on vaan 4. Oh. Ei vittu. Vittu lykkätilpoja. Ei vittu, mä teleporttasin. Ei vittu! Bellu! Oi munaa. Mitä? Lettuskala ampuu. Tuttas nuokin. Voi vittu. Vitu Leevi on huono, se on kuollut. Vitu paska. Tomi! No, Onks sä muka täällä? mä oon Skinwalker. Sä oot Skinwalker. Hei tuolla joku pörriäinen oli tuolla. Toi sun selän takana toi Braakke. Vittu! Tää on ihan negeri. Ampiaisia. Oh fucking motherfucker! Etkä sä tippunut? Vihoiva! Minne mä menen? Pojat, auttakaa! Vittu täällä näy. Oi vitu Leevi. Negeri! Ette saa mua ikinä! Ei! No niin, äiti sanoo aina moikka! Oi, kitara! Saatana! Kato. Taitaa olla modi, taitaa olla modi. Onko joku... No meni nyt läski vittu! Pääsää huudat. No kun tää ei oo, tää on lihava. Niko. Vittu mä säikähän tätä uutta huonetta No sisään. niin. Tosiaan, joo. Tosiaan, no mitäs se näyttää? Eihän mitään. Eihän siellä mitään. Ei siellä Sun vuoro. Okei, moikka. Ei täällä mitään oo. Negeri! Äkkiä nyt vittuu täältä! Vittuu täältä! Kato sitä, älä kato sitä, kato sitä! Älä kato sitä, kato oikein! Ahaa, negeri. Ei! Voitteko te jeesata? Mitä vittua? No. Mä en ikinä oo säikähtänyt näin paljon. No. Se vaan Fire! ilmestynyt siitä. Eikö siis se vaan ilmestynyt siitä kun mä olin lähtemässä? Joo, I'm going in. Joo. Balls deep in your mom.